No morjesta. Me on Lasse Ahala, ehdokkaana näissä kisoissa niin kunta- kuin aluevaaleissakin. Me olen aika tavallinen heppu loppujen lopuksi. Tykkään yksinkertaisista asioista, kuten luonnosta, autosta, liikunnasta ja sen sellaisista. Mutta se, mikä minusta tekee hivenen erikoisemman on, että me ollaan lähtenyt tähän lajiin, mitä politiikaksi kutsutaan, mukaan. Olen yrittänyt tehdä asioita oikein ja kuntalaisten eduksi. Välillä onnistuin hyvin ja usein onnistuin vähän huonommin. Mutta on tärkeää pyrkiä tekemään asioita oikein sen sijaan, että tekisi asioita niin, että on voittajan puolella. Kouvola ja Kymenlaakso ovat molemmat aika romussa kunnossa. Rakennemuutos jyrää eikä loppua näy. Itse en voi omasta puolestani luvata kuin yhden asian, mitä yritän myöskin pitää. Jos politiikka ja maalaisjärki törmäävät, niin maalaisjärki voittaa. Näillä mennään.